Kion lämmintällä pitkäliä päivä. Morjesta. Me katsoit olla tietälle. Mitä teki? Me katsoit olla tietälle. Mä en ymmärrä vittuakaan mitä sä puhut. Paska, minä sanon Mikka sinä haluaa. Joo, mä olin tilaamassa pari pizzaa, mutta mä en nyt sano tosta sun puheesta hevon vittuakaan selvä. Eli 2 omavalinta pizzaa. Ensimmäiseen pistää kinkkua, ananasta. Oteta. Chang! Paska! Changota! Paska! Anteeksi, tämä paikka on uusi töissä täällä. Ei tiedä mitä teki. On kaikki tekee likki. Paska sinne likki! Anteeksi. No niin, eli ei haittaa, ei mitään. Mä ymmärrän. Eli pistä nyt ensimmäiseen pizzaan kinkkuu, ananasta, kanaa ja sipulia. Mika, sinä sanoo kanko vai Mika? Ei ole kanko. No sit laita salami sen tilalle. Kinkku, ananas, jauhelihas, sipuli. Eikö ole kebabi? Kebabi meillä tulee Kiinasta se possuliha. Ei, onko sinä muslimi? On sitten nautaliha tulee. Changhungan kinjiga. On nautaliha. Joo, no niin, hyvä. Ja sit seuraava pizza. Kebabbi, sipuli, aureustoa ja tonnikala. Sanoiko sinä sipuli? Joo, sipulia. Okei. Elikkä Mika se yksi pizza. Minä en nyt ymmärrä. Paskachok! Miksi sinä ei kiljata mitä asiakkaat tänään tienelle? No, tuleeko sammako? Ei missään nimessä mitään sammakkoa. Ihan eurooppalaista ruokaa, kiitos. Eikä ole, on meillä paitettu liiti. Alako poikko, minä näytän sinne poikko mukana. Eikö mä syön ihan haarikoit ja veitsekäs, että ei mitään puikkoja, kiitos. Okei, tuleeko sinulle muuta? Ei muuta, kiitos. Se pään puuta. Tang chung mä paska, minä puilin tää. Tuleeko muuta tinnelle? Anteeksi paljon tämä on uusi tää paskana. Vittu.